lähtee keihästä. Ja nyt lähtee liikkeelle. Yksi taka-askelle. Markko tulee viivalle. Valtio lähtee puolelle tyhjön. Nyt nousee veneelle. Menee pitkälle. Ja meni kilpailussa. Meni aika pitkälle. Mä oon Matias Kupiainen ja minä soitan Ruokankaan kitaroilla. Mun ensimmäinen kosketus sähkökitaraan oli itse asiassa, olin varmaan jotain 7-vuotias. Silloinen kitaraopettaja mulle hommasi semmoisen piiviin Stratocasterin ja pienen trankkukombon. Enemmän mulle lähti se sähkökitara sitten päälle, kun mä olin jotain 15-16, kun alkoi bändihommat mennä eteenpäin ja alkoi tulla kaiken maailman keikkoja ja muuta vastaan, niin todettiin mun perheen kanssa, että mulle piti ostaa uusi sähkökitara, kun se vanha ei nyt ihan niin kuin täyttänyt kaikkia toiveita, niin me käytiin kaikki Helsingin musakaupat läpi ja mä kävin ihan systemaattisesti kaikki kitarat läpi, kävin kaikki Fenderit, kävin Gibsonit, Ibanezit ja muut vastaavat silloin. Ja toi kyseinen, tää PR:ssä, niin jäin silloin haaviin. Me ostettiin se, tää faija sen mulle osti. Se oli jotain 16 000 markkaa tai jotain vastaavaa. Se oli tosi kallis kitara, mutta kuten näkyy, niin se on mulla vieläkin tossa. En mä sillä ihan enää päivittäin soita, mutta silloin tällöin se on edelleenkin yksi parhaimmista kitaroista, mitä mulla täällä on seinillä. Joka kerta kun sen ottaa syliin ja rupeaa soittaa, niin on heti silleen, että tämähän tuntuu tosi kivalta. Ei tule semmoista, että hetkonen, että miten tätä kitaraa pitikään soittaa. Mutta ton kanssa on se tilanne, että joka kerta kun se tulee syliin, niin sitten tulee semmoinen hyvä fiilis. Siirtyminen tuosta PRS-kitarasta näihin Ruokankaa-kitaroihin oli vuonna 2008, kun pääsin Stratovarius-yhtyeeseen soittamaan. Ja mä totesin, että mä tarvitsen siihen sopivan sähkökitaran. Mä silloin otin yhteyttä itse asiassa PRS:ään. Ne ehdotti, että tehtäisiin mulle customi, joka olisi niin kuin enemmän tämän kitaran spekseissä oleva kitara, ja sitten siinä tuli vaan hinta vastaan, että mulle ei vaan yksinkertaisesti rahat riittänyt tehdä omaa PRS-customia silloin. Kaverin kautta sitten mä kuulin, että on tämmönen Ruokangas-niminen ihminen Suomessa, joka rakentaa tosi hienoja kitaroita, ja sitten mä pääsinkin soittaa pari sen tekemään kitaraa, ja sitten totesin, että näähän on todella hyviä. Ja mä otin sitten Ruokankaaseen yhteyttä ja kysyin, että pystyisit sä jeesaamaan, että mä tarvitsen uuden kitaran, tai itse asiassa kaksikin kitaraa, ja Juha silloin vastasi tietenkin, että minkälaista laitetaan, ja sitten mä oon ollut samalla tiellä sit sen jälkeen nyt kohta 12 vuotta, että mulla on nyt useampikin näitä Ruokankaan kitaroita, millä sitten leivotaan keikat ja tehdään levyt. Evoluutio lähti liikenteeseen itse asiassa tästä kitarasta. Tää oli niin kuin ensimmäinen, mikä Ruokangas mulle antoi. Tää on tietenkin pulttikaulalla oleva vähän tämmönen Stratocaster tyyppinen kitara. Me päätettiin, että tehtiin heti alusta alkaen, mietittiin mulla sitä omaa customia, ja tää oli niin kuin nyt tän Hellcat Custom-sarjan prototyyppi, minkä tosiaan Juha mulle silloin antoi. Mikä isoin ero tässä kitarassa on nyt tohon mun PR:ssä on se, että tässä on kelluva talla. Ja kun se Stratovariuksen musiikki vähän tarvitsee kelluvaa tallaa silloin tällöin, niin sen takia tässä on tämmönen. Tässä on passiivimikit, humbuckerit, 24 nauhaa, 25 tuumainen otelauta, Webenpuuta. Mä veikkaisin, että tässä on varmaan Espanja Setri
lämpökäsitelty setri podina ja sitten vaahtera kaula. Seuraava askel oli Ruokankaan kanssa se, että me saatiin mun ensimmäinen oma kustomi valmiiksi. Ja tää oli niinku nyt mun ensimmäinen niinku oma kustomina tehty kitara. Mulla oli siis lähtökohtana näissä Ruokankaan kitaroissa oli se, että mä halusin jotain samantyyppistä kuin tuossa mun PRSS, mikä oli mulle on vieläkin rakas soitin. PRS kävi sillä siellä useampaan otteeseen ja sitä kanssa ihmeteltiin ja mietittiin, että millä lailla me saataisiin vähän sitä samaa touchia ja niin kuin soitettavuutta näihin kitaroihin. Tähän vähän me nyt tossa sitten niin kuin matkan varrella ollaan muutettu justiinsa esimerkiksi kaulan kaarevuutta. Tää on tämmönen niin kuin aika kiva. Mä en ole oikeastaan koskaan silleen niin kuin valittanut tästä. Tää on aika stydi. Tää on vähän paksumpi kuin joku normaali vaikka joku Ibanez tai ESP heavy-keihäs, kun tuossa PRS on myös vähän paksumpi se kaula, niin mä tykkään siitä, että se on vähän stydimpi. Ja tässä on niin kuin kaula ja podi on myös sitä lämpökäsiteltyä setriä, muistaakseni. Ebenpuu otelauta ja kuten näkyy, niin tässä on tämmöiset väkkärät nauhat. Nämä on True Temperature nimisen firman väsäämät nauhat. Sama juttu, tässä on samat mikit kuin tuossa mustassa, mutta näissä on vaan valkoiset noi pinnotteet. Ja alun perin tässä oli vielä piezo-järjestelmä, koska olen iso Dream Theater-fani, niin John Petrucilla on kitara, missä on piezo. Niin mä ajattelin, että tietenkin kyllähän nyt minullakin piezo pitää olla omassa custom-kitarassa ja se nyt on asennettuna tai oli asennettuna tänne, mutta harmiksi ne metalliosat, mitkä tuli siihen piezo-järjestelmään, ei kestänyt rankkaa keikkaelämää. Päätettiin, että otetaan ne kokonaan nyt pois. Ja sitten mulla on ollut tossa vähän ongelmia kanssa näiden otelauta nauhojen kanssa. Että näitä on joutunut vähän väliä aina sitten rukkaamaan, kun tuli näitä ongelmia tämän kitaran kanssa, niin mä päätin, että pitää hoitaa semmoset kitarat, millä pommin varmasti keikka tapahtuu eikä tule ongelmia. Ja mentiin takas piirustuspöydälle Juhan kanssa ja päätettiin, että riisutaan kaikki ekstra pois. Tehdään semmosista osista, että mä pystyn missä tahansa kaupungissa tai missä tahansa maan osassa tai missä tahansa valtiossa aina hommaamaan sitten, jos mulla menee joku rikki, niin vastaavan osan. Päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun, että siitä otettiin tosiaan, mulla on pelkästään volume, three-way toggle switch tälleen Lontooksi, EMGn aktiivimikit 8185, kotohin floikka. Ja mikä tässä oli erilaista nyt versus nyt, että toi mun toinen valkoinen on se, että me asennettiin tähän tämmönen väkipyörä, mikä pystyy niin kuin stoppaamaan tämän kelluvuuden tästä tallasta. Tässä on niin kuin tämmönen erilainen bändin kanssa matsku. Se biisin materiaali on semmoista, että melkein joka toinen biisi on aina niin kuin drop-vireessä ja sitten joka toinen biisi on taas sitten normaali-vireessä. Mä jouduin jossakin kohtaa olemaan semmoisessa tilanteessa, että mulla oli 4 kitaraa mukana, oli aina 2 kitaraa normivireessä ja sitten 2 kitaraa drop-vireessä. Eli nykyään kun mä lähden keikalla, niin mulla on vain ja ainoastaan tämä ja sitten tää kitaran mukana, koska mä pystyn näillä sitten ruoskii sen keikan, vaikka vireetkin muuttuu sitten niin kuin biisien välissä. No itse puista siis sen verran, että kun mä aloitin tuolla mustalla Ruokankaalla soittaa, niin se on kiva, siinä on semmonen tosi, miten sen sanois, se on hyvin aggressiivinen kitarasoundilta, että siinä on paljon niin kuin atakkia.
Ja sitten taas kun mä sain sen ensimmäisen customin, sen valkoisen, niin mikä siinä on tietenkin erilaista on se, että kun siinä on läpipodin kaula ja sitten se on täyttä setriä se koko kitara, niin se oli paljon lämpimämpi soundinen se kitara. Ja sitten mä itse asiassa jouduin vähän senkaan välillä jopa ehkä ongelmiin, että se oli vähän jopa liiankin lämmin. Että siellä oli sitä botnea tuli niin kuin tosi paljon, joka sitten taas, kun soitetaan särönmusiikkia, niin sitä joutuu taas sitten poistamaan sieltä. No sitten päätettiin, että kun tehtiin nämä kitarat, niin me vaihdettiin sitten kaulan materiaalia ja tehtiin nyt sitten Vahterasta. Ja tää on nyt se puuvaihto on mun mielestä ollut onnistunut siinä mielessä, että tää on tosi lämmin, tässä on paljon botnea, mutta sitten kumminkin tässä on kiva atakki ja semmonen snappi fiilis soittaa, että ei joudu ihan hirveästi kaivamaan niitä nuotteja, että saisi semmoisen niinku rajumman atakin syttymään. Muuten tämä ebenpuu-asia on semmonen, että vähän pakosta jouduttiin siirtymään ebenpuuhun, koska tuli noin uudet puulait, eli esimerkiksi tuossa PRS:ssä on Brasilian ruusupuuta toi kaula, niin sitähän ei enää saa käyttää tai ei saa kaataa. Ja sitten vähän pelattiin semmoista, että jos me joudutaan matkustelemaan pitkin poikin maapalloa bändin kanssa, niin mä en voi roudaa koko ajan, tai mä en uskalla ottaa semmosia kitaroita mukaan, mitkä saattaa niinku Tullin setä voi viedä ne kitarat multa ja hävittää ne, jos ne toteaa, että tämä ruusupuu on laitonta. Niin päädyttiin sitten siihen, että ebenpuu on nyt sitten se meidän ratkaisu. Ja en mä ole kyllä siis katunut niinku päivääkään näitä ebenpuukauloja. Näitä kitaroitahan nyt on koristeltu tämmöisillä hienoilla logoilla. Tää on nyt tämmönen kompassi. Itse asiassa tää kompassi-asia lähti siitä liikenteeseen, kun mä hyppäsin Stratovariukseen soittaa ja meidän piti tehdä uudet logot, niin me päätettiin, että se O-kirjain tehdään tämmöiseksi hienoksi kompassiksi. Tää on pidetty siinä mielessä tosi niin kuin muuten puhtaana tää layoutti. Nämä kultaiset asiat oli semmosia tämmönen layout, minkä sitten se Ruokangas mulle teki. Nämä löytyy nyt muutamasta senkin kitarasta. Nämä on niin kuin sen Ruokankaan vähän niin kuin logojen mukaan tehty. Lähinnä vaan se, että tehtiin pientä koristelua tähän podiin ja that's it.